Tervetuloa mukaan Karjalasta kajahtaa podcastin pariin. Palataan pienen tauon jälkeen jälleen sinne eetteriin tai kuulokkeisiin. Tällä kertaa jakso numero 13 ja ennen kuin hypätään päivän vieraan kanssa maakunnan elinvoiman ajankohtaisiin aiheisiin, niin mainostetaan hiukan meidän tulevaa elinvoimapäivää 14.6. Taipalsaaren satamassa vietetään tämmöistä Karjalasta kajahtaa elinvoimapäivää, jossa meillä on hyviä, huikeita vieraita paikalla puhumassa ja paneelikeskustelemassa meidän maakunnan tulevaisuudesta ja siitä, miten me pärjätään tällä ja seuraavalla vuosikymmenellä ja myöskin tuleville sukupolville täällä on niin hyvä paikka olla ja elää. Mutta käykää katsomassa www.karjalastakajahtaa.fi, sieltä löytyy informaatiota tilaisuudesta, ei maksa mitään, ilmaistapahtuma totta kai, ja meikäläinen siellä juontohommiin lupautunut, niin pidetään mukava iltapäivä silloin Taipalsaarella. Mutta jos on oikein ymmärtänyt, niin meidän tämän päivän vieras tulee myöskin Taipalsaarelta, ja me on saanut tähän meidän nyt niin sanotusti 3. tuotantokauden avausjaksoon palkitun yrittäjän ja valokuvaajan ja maailmanmatkaajan ja Saimaa Samanin Mikko Nikkisen vieraaksi. Ja Mikko on ollut myös hyvin toivottu vieras ja niin me tietysti ollaan tekemässä tätä hommaa yleisölle, niin kuunnellaan vieraiden toiveita. Niin tervetuloa Mikko. No kiitos ja itse tykkään tuohon sun komeeseen litaniaan täydentää sen, että me on myöskin isä ja puoliso ennen kaikkea. No niin, kohta mennään siihen, että mikäs mies se oikein olet, niin mutta aloitetaan nyt ihan rennosti, että mitäs tänään kuuluu? No kiitos, ihan hyvää. Kävin aamulla vähän kuntosalilla nörtymässä. Kävin siellä yksi päivä ja katsoin, että joku harmaapäinen ukko siinä tekee kovilla painoilla ja katsoin, että se tappi on siellä 100 kilon kohdassa ja huomasinkin, että se on mun 75-vuotias isä ja se antoi semmoista lisäpontta siihen, että pitää vielä pojakin käydä vähän siellä salilla hakemassa virkistystä ja ryhtiä elämään. Sanotaan, sinäkin olet yrittäjä ja itse myös, niin jos ei me yrittäjät itse pidetä omasta hyvinvoinnista huolta, niin meitä hirmu harva siihen suuntaan tuputtaa. Kyllä, just näin. Ja kyllä se koitetaan pitää kiinni, että pojasta polvi paranee ja sullakin on poikia ja koitetaan niistä saada sitten vielä parempia, mutta nyt voitaisiin ottaa tähän alkuun vähän, että mikäs mies tämä Mikko Nikkinen on, että niin kuin sanoin, niin sinua oli tänne useampi oli toivonutkin vieraaksi ja hieno homma, varmaan jossain määrin niin kuin näkyvä hahmo, sulla on hieno valokuvakirja tuossa pöydällä ja muuta, niin kerropa vähän, että mitä niin kuin puuhailet ja ennen kaikkea miten olet nyt tähän elämäntilanteeseen, missä nyt olet, niin päätynyt? No pieni kysymys. Me on tavallinen lappeenrantalainen lähtijän niin tuolta Huhtiniemestä ja siinä asuttiin perheen kanssa luonnon lähellä ja kaikki semmoinen puuhailu siellä Huhtiniemen maastossa oli jo ihan pennusta pitää hyvin tuttua puuhaa ja siinä jossain kohtaa sitten heräsi ajatukset, olisi kiva nähdä vähän maailmaa ja siitä oikeastaan tämä koko tarina on niin kuin omalta kohdalta lähtenyt, että semmoinen tietty vietti seikkailla ulkoilla ja oikeastaan tutkia sitä. Ja nyt tälleen yli 50-vuotiaana miehenä, niin ehkä joku käsitys on muodostunut siitä, että miksi näin olen elänyt elämääni ja miksi sitä näin haluan elää. Joo. Pystytkö vähän kertomaan? Mekin koitin tuossa muistella, milloinhan me ollaan ensimmäistä kertaa niin kuin tavattu sille, että muistijälki on jäänyt. Me muistelisin, että se on ollut, ootko ollut urheilukoskimiehessä myymään? No siitä hirmu monet muistaa minut ja muisti tosi pitkään. Ja se oli semmoinen oikeastaan hauska instanssi ja se oli hieno työpaikka, hyvä työpaikka. Ja urheilukoskimieshän oli semmoinen instituutio siihen aikaan, että sinne tultiin lauantaisin näyttäytymään, sinne tultiin tapaamaan ihmisiä ja vähän viettämään aikaa ja silloinhan palveltiinkin ihmiset, siellä oli kaikennäköistä tapahtumaa ja
happeningia ja sieltä kyllä hirmu moni muistaa. Ja toinen, mistä sitten oikeastaan sen Koskimiehen työuran jälkeen rupesin reissailemaan ympäri maailmaa, tekemään fillariretkiä sinne sun tänne ja niihin liittyviä tämmöisiä mediaprojekteja, niin toinen, mistä ihmiset muistaa hirmu hyvin, on Yle Etelä-Karjalan radiolähetykset ja tämmöiset itse asiassa monimedia pläjäykset, joita silloin se tuottaja Ari Ojalan kanssa tehtiin. Ja niitä ihmiset muistaa todella hyvin ja ei nyt enää kuukausittain tai edes puolivuosittain, mutta silloin tällöin ihmiset tulee jossain kohtaa ja sanoo, että kun he muistaa, kun se sieltä Islannista soitetaan aina sinne radioon ja muuta. Että se oli hieno osoitus oikeastaan niin kuin radion voimasta välineenä. Joo, kyllä. Ja toinen, mistä muistan, niin mekin on ollut varmaankin ainakin 20 vuotta sitten, niin Osuuspankin jossakin tiloissa kuuntelemassa siellä kellarissa jossakin. Joo. Sinä ja olisiko ollut Veikka Gustafssonkin ehkä mukana, en muista sitä, mutta kerroit ja jäi mieleen, että nyt on tullut käymään Suomessa keräämään vähän kassaa, että pääsee seuraavaan reissuun, niin kerro vähän niistä reissuista, niitä on ollut sinne. No ne oli semmosia tavallaan, että jokin maailmalla luonnossa houkutteli minut. Ja tälle ehkä jälkikäteen voi sanoa, että maailmalla on niin kuin luonnon tämmöisiä polttopisteitä, ja niihin kuuluu tämmöiset paikat kuin Himalaja, Etelämanner, Grönlanti, Islanti, Afrikan savannilla tietyt kansallispuistot. Ja ne on oikeastaan, sen voisi yksinkertaistaa näin, että ne on niitä paikkoja, joita katsot Avaraluonto TV-ohjelmasta. Ja minä halusin oikeastaan mennä katsomaan itse, että miltä siellä näyttää ja minkälaista siellä on. Ja siitä tietysti muodostui jonkunnäköinen kuva siitä, että mitä tämmöinen luontomatkailu ja luontoturisti on ihan tämmöisestä niin kuin käyttäjänäkökulmasta. Ja siinä samalla sitten syntyi oikeastaan minun oma tämänhetkinen työ. Että minä rupesin kuvaamaan siellä niinkin yksinkertaisesti kuin isoäidiltä lainatulla pokkarikameralla jossain Norjan vuoristoissa. Niin rupesin myymään kuvia ja rupesin myymään artikkeleita ja kasvatin sitten pikkuhiljaa, kun perustin oman yrityksen, niin sitä asiakasrepertuaria ja hain sinne ihan kansallisia ja kansainvälisiä asiakkaita ja sillä tiellä tässä oikeastaan vähän ollaan. Joo, ja mennään kohta siihen matkailuun. Sanoit, että jonkinlainen käsitys on tuosta matkailusta ja nimenomaan tästä niin kuin luontomatkailusta ja tämmöisestä niin kuin elämyksien hakemisesta, niin sulle on syntynyt, mutta ennen sitä niin vielä siitä valokuvaamisesta, niin kuin sanoin, niin täällä on niin se on upea kirja, yksi kirjoista, niitä on käsitykseni mukaan useampiakin. Paljon teet sitten myös muuta teollisuuskuvausta ja mekin ollaan yhteistyötä tehty ja niin kuin todella kore hommaa. Mä luulen, että ehkä perussomettajalle niin toi sinä ja Saimaa ja lentokentän hienot jotkut taulut on niin ne, mitkä nousee, mutta joo. Onko se kuitenkin sitten myös tuolla tehtailla aika paljon pyörit? No joo, itse asiassa vielä ehkä sen verran voisi hypätä sinne tavallaan sinne retkiä tämmöiseen historiaan, että siellä me tietysti näin niin kuin sitä luontoa, me on seisonut Mount Everestin juurella muutama otteeseen ja Afrikan savanneilla ja me on ajanut yli 50 maassa polkupyörällä ja muuta. Minä näin, miten hienoa ja ainutlaatuista se luonto on siellä ja sen opin vaadin ymmärtääkseni, että miten tavallaan hieno ja mielenkiintoinen lähiluonto täällä meillä on. Ja sitten semmoisesta niin kuin omasta aivan niin kuin henkilökohtaisesta lähtökohdasta halusin olla mukana ja tuottaa sellaista materiaalia, jolla Suomea tai tätä aluetta voidaan markkinoida. Mutta sitten pikkuhiljaa oikeastaan niin kuin luovuin oikeastaan sellaisesta tekemisestä, koska kun täytin 50 ja isoäitini kuoli joitakin vuosia aikaisemmin, sain häneltä niin kuin perinnöksi tällaisen kirjasen, joka on vuonna 1972 tehty Lappeenrannasta. Ja sitten kun me selailin sitä kirjaa, niin mä katsoin sitä vähän sillä silmällä, että mitä tästä on niin kuin muuttunut 50 vuodessa siitä visiosta, jota siinä niin kuin markkinoitiin. Ja semmoiset suurimmat muutokset oli se, että laivan perässä oleva Neuvostoliiton lippu on poistunut. Että se maa on enää olemassa Wikipediassa.
Ja sitten toinen semmoinen iso muutos oli, että tuosta pääkadun varrelta on ihmiset ja kaupat hävinnyt. Sitten mä mietin niin kuin sitä, että kertooko se siitä, että ja niitä pikkusen niitä laivoja ja muita siellä näkyy, mutta kertooko se siitä, että se matkailu niin kuin iso visio on täysin pysähtynyt, että sitä samaa toitotetaan, vai kertooko se siitä, että ollaan sitouduttu hirmu tarkkaan siihen, että meillä on tämä Saimaa ja meillä on nämä laivat. Että se on ainut tavallaan semmoinen niin kuin matkailutuote. Ja sitten kun me ajattelin tavallaan kaikki niitä hankkeita ja projekteja, mihin mekin ollaan syötetty tässä vuosikymmenten aikana niitä kuvia, niin minun iso kysymys on, että minkälaiselle niin kuin perustalle se meidän matkailun kuva on rakennettu, kuka vastaa siitä, että tulee valmista ja mikä sen aikataulu on. Et sitten tavallaan vastaavasti, kun me siirryttiin tavallaan työelämässä tuonne teollisuuden isoihin projekteihin, että me saatetaan olla vaikka 2 vuotta tai 3 vuotta jossain mukana, niin siellä on hyvin selkeä, että tuona päivänä pitää olla valmista. Tämä Lasse Kurronen vastaa tästä, että tämmöinen juttu tulee valmiiksi ja tässä on sen homman budjetti. Ja semmoinen tietty tulosvastuu ja sääntillisyys pitäisi olla minun mielestä myös tässä matkailumarkkinoinnissa mukana. Että tavallaan se vähän niin kuin heijastelee myös näitä kokemuksia. Ja se on vähän, tässä on nyt meillä alkuvuodesta tullut tätä elinvoimastrategiaa, sitten meillä on kaupungistrategia ja vaikka mitä strategia, se vähän valitettavasti sieltä tulee läpi, että meillä on niin kuin otsikoita ja tämmöisiä niin kuin aika ympäripyöreitä ylätason asioita, joita me koetaan, että nämä on hyviä ja näihin me nyt panostetaan, mutta just sitten, että kenelle, mitä, milloin valmista, millä budjetilla ja mikä tulee olemaan se visio siitä lopputulemasta. Siellä lähetit minulle sen elinkeinostrategian, mutta en nähnyt siellä yhtään nimeä, että kuka vastaa ja millä aikataululla ne hommat tehdään. Joo, meillä on seuraavassa jaksossa vähän kiperiä kysymyksiä Peltosen Mikalle, joka tästä laatimisesta on ollut vähintään fasilitaattorina, niin tullaan näitä kysymyksiä kyllä esittää, koska sehän voisi olla minkä tahansa maakunnan tai alueen tai kaupungin tämmöinen ympäripyöreä strategia, että kyllä siitä vähän konkretiaa nyt meidän pitää varmaan kaivella. Mutta sä oot nähnyt valtavan määrän niin kuin maailmaa ja luontomatkailua, niin miten sen niin kuin suhteutat sen nyt? Olen ymmärtänyt, että asut Saimaan rannalla tai ainakin vietät siellä niin kuin valtavasti aikaa ja se luonto on edelleen niin kuin tärkeä juttu, mutta onko se sinun mielestä, nyt kun vertaat niitä muita maailman paikkoja, missä olet käynyt, niin onko meillä sellaista ainutlaatuista täällä, että se valinta, tämä Saimaa, että tämä on ylipäätään niin kuin oikein tehty? No toi on hyvä ja semmoinen keskeinen kysymys ja tässä kun pyysit tähän hommaan mukaan, niin sitten vähän mietin tätä taustaa ja minä en ole ainakaan nähnyt, en ole ollut missään semmoisessa tilanteessa läsnä enkä nähnyt niin kuin julkisuudessa enkä mediassa sitä, että jossain olisi käyty semmoinen niin kuin iso pohdinta ja arvokeskustelu siitä, että mikä tämä Saimaa, johon hyvin helposti aina vedotaan ja nojaudutaan, että onhan meillä tämä Saimaa. Että mikä se niin kuin on, koska tänä päivänä kännykässä on kaikki. Että me kilpaillaan tavallaan, että jos Lasse tai Mikko miettii, että mihin sitä niin kuin seuraavaksi lähdettäisiin, niin meillä on kännykässä saatavilla kaikki se informaatio ja se tavallaan niin kuin, kaikki ne kohteet on siellä niin kuin avoinna. Että me voidaan miettiä, että mennäänkö me tonne vai tonne. Ja sitä kautta tavallaan se kilpailukenttä on hyvin laaja. Ja sitten tavallaan semmoinen, että onko oikeasti niin kuin mietitty niitä vahvuuksia ja mahdollisuuksia, mihin tavallaan se Saimaan niin kuin houkuttelevuuden visio käytännössä perustuu. Että jos tavallaan vähän sanottaisiin rumasti näin, niin se, että meillä on nämä todella arvokkaat ja hienot pitkäikäiset tehtaat ja tuotantolaitokset tässä. Että me kuitenkin tavallaan ollaan vähän tässä savuavien piippujen äärellä. Meillä ei ole semmoista absoluuttisen hienoa erämaa luontoa ja tavallaan se yrityskenttäkin, joka sen kanssa työskentelee, on hyvin pientä. Että meillä on yrityksiä, joiden liikevaihto on 16 000 euroa tai 100 000 euroa. Ja sitten kun me mennään tuonne Lappiin, niin tämmöiset ohjelmapalveluyritykset, niin ne on miljoonien yrityksiä ja siellä sitä asiakas- ja kassavirtaa on. Niin tavallaan semmoinen iso keskustelu siitä, että on vaan niin kuin aina toitotettu sitä Saimaata, koska se on se ainut ja helppo ilmeinen vaihtoehto, mutta sen niin kuin oikeita vetovoimatekijöitä niin ei ole minun mielestä koskaan kartoitettu kunnolla. Joo,
Me on kyllä taipuvainen kääntyy, että minäkin täytyy rehellisesti sanoa, että tätä elinvoimahommaa tässä kanssa muutaman vuoden miettinyt ja päättänyt tähän luotiliivit päällä heittäytyä vähän niin kuin härkkimään asioita, mutta on myöskin ollut vähän sokea sille, että no okei, onhan tämä Saimaa tässä ja milloin tämä nyt lähtee ja milloin on mikäkin syy, että onko väärä lento vai oikeasta paikasta vai mistä, mutta kun me katson näitä vaikka matkailutilastoja, jotka nyt meillä on niin aikaa ennen koronaa ja jälkeen koronaa, että meillä on 200 miljoonaa matkailutuloa hävinnyt, se on alle puoleen pudonnut. Ja käytännössä siinä on niin ulkomaisten matkailijoiden määrästä tulee se kaikki. Joo. Eli käytännössä venäläisistähän se on. Niin onko nekään tullut tänne sit itse asiassa sen Saimaan ja sen Saimaan aina vai onko se riittänyt, että meillä on niin Prismassa juustoa ja Rajamarketissa Fairin tukkupakkaukset niin edullisesti. Joo. Että ollaanko me vähän niin tietoisesti tai tiedostamatta narrattu tässä itsemme? Kyllä. Se, että niitä venäläisiä tuli, niin sehän ei välttämättä kerro mitään sen matkailumarkkinoinnin ja viestinnän niin kuin erinomaiseudusta tai onnistumisesta. Sehän on vaan niin kuin tavallaan fakta, että kun meillä on tällainen raja tässä, niin heitä sieltä tuli. Ja nyt tavallaan me ollaan täysin niin kuin uudessa tilanteessa. Niin täällä oli kaupassa tuotteita, jotka kiinnosti heitä. Kyllä. Otas pikku Huikkalassa. Oliko se Patu Pessun nämä mukit nyt? Miltä maistuu? Aika hyvältä. Tää on se järvivettä tuosta rannasta. Aha, okei. Tuleeko nyt niinku kehoakin vähän tuollaista niinku oikeita mikrobia? Käynyt aamuuinilla ja oot ryhtynyt uimaan. Se, että tuossa mitä sanoin siitä Saimaan niinku vetovoimatekijästä, niin mun mielestä siinä keskustelussa pitäisi erottaa kaksi asiaa. Ja toinen on se, että mitä se Saimaa merkitsee meille. Se merkitsee sinulle sitä, että sä saat virkistäytymistä, kun sä käyt siellä avannossa ja sä saat hyvinvointia. Minulle se merkitsee tiettyjä asioita. Minä tunnen olevani vapaa. Me on siellä luonnon keskellä. Me saa rauhoittua ja nauttia siitä. Meillä on ainutlaatuisen puhdasta vettä, jossa me ajetaan veneellä. Meillä on nämä tehtaat ja tämä lähiluonto, joka meidän tulee, niin kuin sanoit tuossa, niin säilyttää meidän niin kuin tuleville polville, mutta sitten tavallaan, että onko ne asiat niin arvokkaita ja isoja ja saadaanko niistä luotua sellaista sisältöä tai sellaisia matkailutuotteita, jotka voitaisiin myydä siten, että joku maksaisi oikeasti niistä rahaa. Ja me voisi käyttää tässä ehkä semmoista yhtä hyvää esimerkkiä, että mä olin Levillä mountain bikin, joka on Euroopan suurin maastopyörälehti keikalla. Ja siellä Pia Sundstedt, olympiatason pyöräilijä, oli kutsunut sen lehden toimittajan pyöräilemään Leviltä Ylläkselle. Ja me ajettiin absoluuttisen hienossa ruskassa, tehtiin loimulohta ja koluttiin siellä tunturissa. Ja se oli aivan täydellistä Lappia. Sitten sen retken päätteeksi tämä toimittaja, nuori nainen, erittäin terävä ja teki todella hienot, hyvät muistiinpanot ja loggasi kaikki reitit ja muut sieltä jo vuosia sitten. Niin hän sitten kysyi, palaverissa ei mainita nimeä, Jouni Palosaari, häneltä, että missä sijaitsevat Levin lähipyöräilyreitistöt. Niin Jouni Palosaari sitten otti siinä kartan ja rupesi siitä näyttämään lennosta, että tosta voit pyöräillä tonne ja tosta voit pyöräillä tonne. Niin se naistoimittaja sanoi, että anteeksi Jouni, että hänen on pakko keskeyttää, että luuletko sinä, että joku tulisi 2 välilennolla Saksasta tänne Lappiin pyöräilemään näiden hissilinjojen, vesiputkijärjestelmien ja tolppien vieressä. Eli tavallaan sinä et voi huijata tänä päivänä enää sitä asiakasta sillä, että sinä tuottaisit, jos sinä sanot, että tämä on hieno luontokohde, niin että sinä tuotat jotain palvelua vähän toisarvoisessa paikassa. Että kyllä ne käyttäjät itse, kun ne tuolla kumuilee, ne kuvaa niitä omia retkiä, ne loggaa niitä omia reittejä ja kertoo niistä sosiaalisessa mediassa ja verkossa, niin tavallaan se on tehnyt sen täysin läpinäkyväksi, että mikä on hyvää luontomatkailua ja mikä ei. Ja se pohdinta on niin kuin Saimaan kohdalla käymättä. Ja mä oon miettinyt, että mekin kävin tuossa muutama viikko sitten pitkästä aikaa Lapissa Pyhällä ja lennettiin Rovaniemelle ja nopea stoppi siinä kylässä, niin mekin on ruvennut miettimään, että sehän itse asiassa varmaan myös aika eri asiakaskunta, joka tulee sen luonnon ja niiden
reittien ja loimulohen, nuotiolohen, se on sinun kaltaista sellaista. Mutta se on tänä päivänä myöskin niin kuin iso mainstreami, että jos ajatellaan niitä minun koskimiehen aikoja, niin semmoinen retkeilyharrastaja oli vähän outo lintu. Joo. Ja tänä päivänä onneksi, nyt jos ajatellaan vaikka jotain Hiitolojoki-hankkeita ja muita, niin on todella hienoa, että retkeily on semmoista isoa mainstreamia, että siellä voit mennä pojan kanssa johonkin, ottaa mehupullon ja banaanin, eikä sen tarvitse olla mitään Mikko Nikkisen niin kuin hardcore-seikkailua elämän ja kuoleman välimaastossa jossain vuorenharjanteella. Ja se tavallaan on tehnyt sen, että siitä luontomatkailusta on tullut isoa. Siinähän on tavallaan eri segmenttejä ja siinä on eri tasoja, mutta tavallaan se... Juuri näin, ja tarkoitin ehkä niitä tasoja, ja niiden tasojen välissä on sitten vielä monia muotoja. Kyllä. Se on totta, retkeily, meillä on hyvin saatavilla varusteita ihan jokaiselle monen eri hintatasoa. Sinullakin on niin toi Patagonia Rotsi, niin sen pystyy vetämään niin bisnesillalliselle ja olet niin vähän trendikäs, se on, se on hienoa, mutta kun me kävin siinä Rovaniemellä, tuun siihen lentokentälle, helvetin muovista ja semmoista niin päälle liimattua joulupukkia, muovikuusia ja vähän diskovaloa. Meet siihen kylään. Mä luulen, että sitähän on pitkään siellä tehty ja monihan varmasti siellä on joku tällainen niin Eiffeltornin tyyppinen niin tämmöinen must-see-juttu ja sitten ne kiinalaiset ja japanilaiset, niitä varmaan sitten se opas, just sanoi, että ne on ihan eri tasoisia ne firmat, luxury, tämmöiset adventure-hommat, mitä siellä tehdään. Että siellä on varmaan sitä, että fyrkkaa vaan tiskiin, niin kyllä kädestä pidetään ja päästä koiralla menee ja näin. Ja sitten on varmaan sitä, ketkä on niinku omatoimisempia ja kyllä. Ottaa niinku nikkinen kajakin selkää ja teltan taskuun ja sitten pärjää tuolla. Minulla on, nyt kun mainitsit nämä aasialaiset matkailijat tuossa, niin minulla oli sellainen hauska yksittäinen kylläkin kokemus siitä. Me olin erään suuri suomalaisen lentoyhtiö keikalla Japanissa ja me kuvattiin siellä lunta. Oliko sitä oikeasti muuten järvestä nakka sitten veden aamulla? Kyllä suomalaisen miehen pitää sen verran luoda. Joo, onko hemmetin hyvää vettä? Me olin Japanissa keikalla ja kuvattiin lunta ja laskettelua siellä ja siinä oli tämä nimeltä mainitsematon lentoyhtiö, sitten Japanin valtio oli siinä toimijana ja siellä oli sellaisia paikallisia ihmisiä, jotka työskenteli siis matkailun parissa ja he oli käynyt, siis japanilaiset täällä Suomessa ja sitten mä kysyin, että mikä se Suomi niin kuin oli teille. Niin se oli Porvoo, eli lentoasemalta on hyvä yhteys, pääsee Porvooseen ja siellä on maailmanluokan jokivarsimaisemat ja ne kauniit makasiinirakennukset ja toinen kokemus heille oli sitten Levi. Ja Levillä he oli käynyt katsoa poroja, he oli juonut olutta ja yrittänyt katsoa revontulia. Ja minä sitten kysyin tämän lentoyhtiön niin kuin suht isolta dirikalta, joka oli siinä konklaavissa mukana, niin minä kysyin sitten, että kun samaan aikaan oli hirmu paljon tätä Saimaa hehkutusta, minä kysyin sitten, että miten nämä matkailijat päätyy Saimaalle. Niin hän vastasi niin kuin yksi kantaa, että kyllä aasialaisten matkailijoiden virta Saimaalle, niin se pysähtyy Helsinki-Vantaan lentoasemalle. Joo. Eli kun ei ole yhteyttä tänne, eikä ole tavallaan tehty sitä työtä, että olisi sitä luotu ja pystytty tavallaan vastaamaan siihen, että semmoinen ihminen tavallaan, minulla oli hirmu outo toimia siellä Japanissa, kun meitä hyysättiin ja huolettiin joka paikka, mutta se on tietysti heidän kulttuuria, tietysti kun se oli tämmöinen pressikokonaisuus, niin siinä sitten huolehdittiin vielä niin kuin tosi viimeisen päälle. Et me päästiin siellä hetkeksi karkaamaan kahville ja he oli hirmu huolissaan, että kuinka teidän käy. Mutta tavallaan kun se ihmisten kulttuuri on tämmöinen, niin sitten tavallaan olisi niin kuin hoopoa odottaa, että he lentää Helsinki-Vantaan lentoasemalla ja rupeaa jollain tavalla niin kuin selviytymään. Tutkimaan, mistä se juna lähtee ja missä pitää vaihtaa. Kyllä. Et se oli niin kuin tavallaan tosi raaka, mutta varmasti niin kuin realistinen kommentti, että se aasialaisten matkailijoiden virta tänne Saimaalle, se loppuu viimeistään sinne lentokentälle. Joo, eli oletko sitä mieltä, minusta oli aika hyvä niin kuin näkemys toi, että meidän pitäisi ehkä käydä ihan rehellinen keskustelu itsemme kanssa, että onko tämä Saimaa niin kuin meitä varten, tämä voi olla niin kuin vaikka niin kuin tavallaan maan sisäistä muuttua, että tänne muuttaisi ihmisiä asumaan, jotka tykkää olla luonnon lähellä ja sillä on joku vaikutus, vai onko tämä oikeasti niin kuin matkailubisnes, että me kilpaillaan sitten Lapin ja tosiaan näiden Himalajojen ja Afrikan savannien kanssa. Niin, no siinä samassa kentässä me niin kuin väistämättä ollaan ja ehkä semmoinen toinen hyvä esimerkki on käynyt tosi paljon pyöräilemässä tuolla Euroopassa, Espanjassa, Italiassa ja
oltiin siellä sitten yhden suomalaisen kaverin kanssa, joka on niin kuin ison mainostoimiston dirikka ja otettiin siitä fillareita ja muuta. Ja me oltiin tämmöisessä isossa pyörävuokraamossa ja sitten niin kuin mietittiin siinä, että vitsi, että tämmöinen olisi, niin kuin, että olisiko tämä niin kuin makea Suomessa ja näin päin pois. Sitten se kaveri sanoi vaan, että no mietipäs Mikko tarkkaan tätä, että meillä on 50 päivää kesää ja jos siitä puolet sataa vettä, niin 25 päivää liiketoiminta-aikaa on niin kuin mahdoton yhtälö tämmöiseen niin kuin miljoonabisniksen saavuttamiseen. Kyllä ne pitäisi niin kuin realistisia olla ne tavoitteet ja mihin ryhdytään. Ja nyt tavallaan tuota matkailukenttää haluan ehkä sen verran niin kuin sohasta sitä, että siellä on kaiken näköisiä hankehörhöjä, projekti-ihmisiä ollut vuosikausia duunissa ja semmoinen niin kuin tulosvastuullisuus. Minä yrittäjänä tiedän, millä tavoin se leipä tulee pöytään ja se tulee silleen, että kun käydään niin kuin tanssimaan, niin pitää rohkeasti uskaltaa kysyä, että saisiko luvan ja voidaanko tanssia yhdessä. Ja ne eurot on se säälimätön mittari siinä, että onnistuuko se kaupankäynti. Minulla on hyviä ystäviä ympäri maailmaa. Islannissa esimerkiksi yksi kaveri, hän on tehnyt aivan mahdottomia asioita. Hän vie ihmisiä Islannista Pohjoisnavalle, hän tekee Grönlantia aivan niin kuin huippuluokan safareita, jossa on ollut kuvaamassa. Mutta kaikissa niissä on yhteinen nimittäin, että hänen on pitänyt Eurooppaan mennä niiden asiakkaiden luokse ja kysyä se, että tehdäänkö kaupat ja myydä se tuote sinne. ja sitä kautta, että me luodaan semmoista niin kuin hanke- ja projekti-illusio maailmaa, niin siinä ehkä ne ihmiset työllistyy, siinä saadaan kulutettua verovaroja ja ne voi olla täysin niin kuin hatusta nykästyjä ne hommat ja niiden niin kuin kriittinen tarkastelu ja semmoinen riittävä kriittisyys siinä niin olisi varmaan ihan hyvästä. Joo, samaa mieltä, että oli hauska, kun mainitsit sen kirjan vuodelta 72. Joo, me nimittäin törmäsin vastaavaan vuodelta 90. Siinä oli jo Camilla. Camillahan tuli varmaan 90. Se on nyt tänä päivänä vähän huonommassa kunnossa kuin oli silloin, mutta niin kiva, että edes joku siinä vähän no se Camilla on ehkä siitä hyvä esimerkki. Minä tässä vähän soittelin ja kuulostelin niin kuin yrittäjäkollegoiden tunnelmia niin kuin tähän aiheeseen liittyen ja minusta ne Camilla-risteilyt niin kuvaa jollain tavalla tosi hienosti sen risteilytuotteen niin kuin pysyvyyttä. Se on ainut oikeasti iso massoja liikuttava matkailutuote, jossa ihminen pääsee jollain tavalla kokemaan Saimaata. Et me käyttäisin sitten ehkä siihen rinnalle semmoista niin kuin vertausta, että meitä niin kuin yksityishenkilöitä, vaikka nyt itse siihen mukaan luettuna, minulla on joitakin kavereita, ystäviä, tuttuja, varmaan monilta sinunkin kuulijoilta löytyy sellaisia, jotka on jollain tavalla pystynyt ratkaisemaan sen, että he pystyvät kokemaan tuota Saimaata ympäri vuoden. Mutta minä tiedän, minkälaisia uhrauksia, panostuksia, minkälaisia laitteita, koneita, välineitä se vaatii. Ja siltikään niin se ei ole tavallaan niin kuin aukoton, että minä pääsisin sinne Saimaalle aina kun minä haluan. Ja nyt tavallaan, jos ajatellaan matkailutoimijoiden näkökulmasta, niin ei ole olemassa niin kärsivällistä pääomaa, joka sallisi sen, että annatko siellä se minulle 3 miljoonaa, niin minä voin ratkaista tänne. Mutta kestääkö se sinun 3 miljoonalla se kantti, että se toteutuu, jos se toteutuu. Sellaisia yrityksiä meillä ei täällä valitettavasti ole, jolla olisi takuulähtö vuoden jokaisena päivänä Saimaalle siten, että se on laadukas ja hyvä palvelu. Joo. Ja on samaa mieltä. Se Camilla on aika toimiva paikka. Mä oon käynyt sen 50 kertaa, aina kun ulkomaiset asiakkaat, niin se on kiva. Siinä saa illallisen, niin siinä näkee sen ja se on se muutama sulku, mitä se nykyään on. Ja sitten takaisin ja sitten voi vaikka käydä Lehmusroosterissa hörppää kaffetta ja tujulla sitten kaljet ja näkee vähän linnoituksen ja Rakunanmaa. Mutta kyllä mä joka kerta mietin, että lentäisinkö jostakin Espanjasta tai Italiasta tai mistä ikinä Kreikasta tänne kokemaan tämän elämyksen, jos tämä on se tuote, mitä me niinku tarjotaan. Niin. No toi on hyvä toi sun kuvailu, että jos ajatellaan, että Saimaa on niinku koripallon kokoinen alue, niin liikutaanko tuossa sinun esimerkissä edes golfpallon kokoisella alueella Saimaalla? Ei, sehän on ihan satama allas ja pikkusen siitä eteenpäin. Mutta se on se tuote, minkä voin tällä hetkellä ostaa, jos
jossain määrin niin sen Saimaan kokea, niin en mä keksinyt. Se 50-60 päivän aikana, kun se kesä on parhaimmillaan. Niin, että mulla tuossa tulee asiakkaat sitten ensi viikolla ja mietin, mitä niiden kanssa, kun on bisnekset tehty, niin joku kokemus Saimaa totta kai, mutta en ole keksinyt vielä, mikä on se muu tuote kuin tuo. Ehkä joku rantasauna jossakin voi olla vuokrattavissa, se on toinen, mutta jääkö ne sitten tavallaan kaupalliset ratkaisut aika lailla siihen tämmöiseen niin kuin... Niin, hyvä kysymys. niin. Hyvä pohdinta. Niin, mielellään vaihtaisin tuotetta, mutta en ole vielä löytänyt, että mikä muu voisi olla. Tämähän on siis silkka mahdollisuus joillekin yrittäjälle, että ottaa nyt koppi tästä Lasse-tarpeesta. No kyllä, just näin. No tässä tuli aika paljon tästä just matkailu ja Saimaa, mikä ajattelinkin, että meillä voisi olla teema, ja sinulla tosiaan, kun on vähän olet käynyt rajojen ulkopuolellakin vilkaisemassa. Miten sä muuten näet, minkälainen niin kuin tämä matkailubisnes niin kuin globaalisti, onko tämä niin kuin kasvava ja sellainen, että ihmiset niin kuin hakee enemmän ja enemmän vähän niin kuin just sitä, on se luontoelämys tai joku muu elämys, ja riittääkö maailmalla sellaisia kohteita, että vai vaatisiko se aina jonkun vetonaulan, on se sitten se Himalaja tai joulupukki tai Eiffeltorni tai mikä se kellekin on. Pitäisikö olla joku yksi, tiedätkö, massiivinen monumentti tai mikä ikinä, minkä vuoksi tullaan, ja sitten sen ympärille rakentaa niin kuin vähän enemmän? No minä tietysti en ole silleen niin kuin matkailun asiantuntija muuta kuin tavallaan tämmöisenä kokemusmatkailijana ja muuta. Siinähän on tietysti hirmu paljon eri leveleitä, että minun viime vuosien aikana olen ollut jonkun verran tuolla Italiassa, ja siellä taas toisaalta niin kuin itseäni viehättää se, että siellä pyöräillään ja ajellaan niin kuin historiakirjan sivuilla, ja mihin tahansa katsot, niin siellä on vanhaa ja erikoista ja kaunista, ja löytyy todella paljon palveluita johtuen siitä, että siellä on paljon ihmisiä ja tietysti he paikallisetkin käyttää. Meille se on tietysti eksoottista, ja tuossa niin kuin sanoin, niin vaikka siellä paikallisille olisi vähän huono keli, niin mehän ollaan siellä, että täällähän on lämmintä ja mukavaa. Että meillä on täällä nämä vuodenajat, jotka on tosi haastavia. Meillä on paljon semmoista rospuuttoaikaa ja muuta, jotka tavallaan niin kuin rajaa sitä, mutta kyllähän se luontomatkailu kaiken kaikkiaan, miksi se nyt sitten halutaan niin kuin määritellä ja käsittää, niin kyllä se on ollut valtavan niin kuin kasvava trendi tässä viimeisen 20-30 vuoden aikana, että tavallaan sieltä, että vuoristokiipeilijät on mennyt Himalajalle tai seikkailijat on mennyt sinne tai tänne, niin kyllähän se tavallaan sieltä se ikään kuin rima on onnistuneesti laskettu näissä luonnon polttopisteissäkin, että yhä tavallisemmat ihmiset käyvät niissä ja tavallaan haluaa toisenlaista sisältöä muutakin kuin ehkä vaan jotakin aurinkorannolla löhömistä tai muuta, joka on tietysti ihan mukavaa puuhaa sekin. Ja iso bisnes. Se on iso bisnes ja iso trendi sen luontomatkailun. Että kyllä niin kuin just kirjoitin ison artikkelin yhteen valtakunnalliseen lehteen Malagan lähipyöräilymahdollisuuksista, niin sielläkin se matkailu muuttuu, että ei se pelkästään osta rannalla löhömistä. Niin. Tai golfin peluuta, mitä siellä itse no se on valtava. Kävi pari viikkoa siellä, niin 30 golfaajaa tuli sieltä, että varmasti haastaa nämä olosuhteet täällä. Joo, kyllä. Ja itsekin olen tässä käynyt jo toistakymmentä vuotta aina kauden avaamassa tässä keväällä siellä, ja siihen on hyvät. Mutta tämä on hyvä esimerkki siitä, että se kertoo siitä, että tämä maailma tietyllä tavalla niin kuin pienenee, ja niin kuin sanoin, että kaikki ne mahdollisuudet sieltä, jos sinulle tulee mieleen se, että pitäisi päästä Malagaan golfaamaan, niin se mahdollisuus on siinä sun kännykässä, että teet siitä ratkaisuja, että otatko lennon ja muuta, ja tavallaan tässä kilpailussa Saimaa ei ole kyllä onnistunut. Niin. Vielä tuosta pyöräilystä, sä oot sitä aika paljon harrastanut, ja siitä on tässä vähän puhuttukin. Onko Saimaan alue, me itse en ole, meillä on kyllä aika hyvä uusi sähköfillari, kun ajattelin, että rupeaa työpaikka matkailemaan, mutta siinä ei ole se 2 vuodessa se sisään jo huoltokaan vielä saatu Okei, minä voi ulkoiluttaa kyllä sinulta. Joo, minun pitää joskus lähteä tutustumaan näihin Saimaan pyöräilyreitteihin, otetaan haaste vastaan. Mutta onko tämä esimerkiksi pyöräilyalueena sellainen, että tämä niinku pärjää edes niinku valtakunnallisesti niinku Suomessa kohteena, puhumattakaan sitten globaaleista vaihtoehdoista, niin jos se saavutettavuus, se on ilmeisesti, se pitäisi olla niinku hyvä.
Minä en tiedä rohkeneeko minä tätä sanoa, mutta sanon kuitenkin, niin kyllä minä sanoisin, että pyöräilyalue on maksimissaan välttävä. Joo. Meillä on raskasta liikennettä, suht pieniä sellaisia teitä, jolle näitä pyöräreittejäkin on osin muotoiltu vailla niin kuin ymmärrystä siitä, että ja sitten se on ollut vähän tämmöinen niin kuin fyysinen pakko, että jos ei mene muuta tietä kuin joku Puumala-Mikkeli-tie, niin sitten sinne varteen pitää mennä pyöräilemään ja se ei oikeasti ole niin kuin paras paikka ajella. Nostan hattua kyllä virkistysaluesäätiöille ja niille toimijoille, jotka on luonut sen lauttayhteyden, joka tavallaan niin kuin mahdollistaa pyöräilijöille jossain määrin sitä toimintaa, mutta kyllähän sitten loppupelissä varmaan käyttäjät ja käyttäjämäärät kertoo sen, että onko se hyvä vai ei. Ehkä siinä pyöräilyssä lyhyesti voisi sanoa sellaisen, että tuossa kun mainitsin jostakin Espanja tai Italian mahdollisuuksista, tai sitten hyvänä esimerkkinä ehkä Viro, niin siellä lyhyen matkan välein löytyy kaikennäköistä pientä kylää ja kioskia ja muuta, ja sitten Suomessa jo Palassen pitää olla valmis tahkomaan tuolla 20-30 kilsaa keskellä mettää, ja maisema on hyvin monotoninen. Se tietysti voi olla jollekin hieno, että näkee metsää ja järviä ja näin päin pois, mutta tavallaan se, että kyllä tuossa muutaman kerran veneellä, kun on operoinut, niin on tullut lapsiperheitä vastaan, ja he on maininnut, että edellinen kauppa oli Utulassa ja nyt ollaan täällä, ja lapsi haluaa syömistä, ja varmasti aikuisetkin, niin se on hieno ajatus ja hienoa, että näin on tehty, mutta siinäkin kohtaa semmoinen niin kuin tarkastelu, että kannattaako sinne pidemmän matkan päästä tulla. Ehkä semmoisen haluaisin nostaa esille, että Imatralla on onneksi muutama aivan umpihullu jätkä, jotka on todella hienoja tyyppejä. Honga Jussi, Timo Kallio. Timo on tehnyt tuonne Ukoniemen alueelle tämmöisen talvipyöräilyreitistön, ja se on niin kuin maailmanluokkaa, että jos sulla on maastorenkaat ja jousitukset siinä fillarissa, niin ota tästä koppia ja käy siellä ajamassa, että tavallaan siinä on sellainen niin kuin matkailutuote, joka on hyvin lähellä minun mielestä semmoista, että kivalla markkinoinnilla ja tämmöisellä, niin vähintäänkin Suomesta tai vähän jopa kauempaakin, niin kannattaisi sinne tulla. Joo, kyllä. Ja se on myös yksi asia, mitä on niin kuin itse pohtinut, että jos tämä matkailu lähtisi niin kuin lento, on se sitten varmaan se painotus ehkä tähän kesään luulisin ainakin aluksi, niin onko niin kuin meillä infra ylipäätään siinä niin kuin jamassa kaikki majoitusasiat ja just tämä, että kuinka pitkät etäisyydet on ikään kuin spottien välillä, niin aika ei sitä ole ehkä sillä matkailuinfrahan meillä varmasti on niin kuin hotellikapasiteettia ja semmoista niin kuin ihan riittävästi siihen suhteessa, mutta tavallaan sitten se muu kenttä on varsin kehittämätön, niin kuin sanoin, niin katsoin tuossa vähän taloustietoja ja näitä tämmöisten ohjelmapalveluyritysten osuutta siinä, että nehän kertoo hirmu paljon siitä, että käykö siellä porukkaa, koska jos käy, niin sellaisia yrityksiä tulee ja niitä on jossain paikoin kuin sieniä sateella, mutta meillä se tilanne on valitettavasti aika huono. Johtuuko tästä, että herra Nikkinen ei ole lähtenyt tähän matkailubisnekseen niin kuin oman yrityksen kautta, että siinä ei ole mitään bisnestä? No tuo on hyvä kysymys. Minullahan oli oman niin kuin yritystoiminnan alkuaikoina matkailutuotteita, eli minulla oli vähän melontavuokrausta ja telttasaunabisnestä. Me vein ihmisiä Laatukalle melomaan ja näin päin pois, mutta tavallaan se ehkä vähän jaksottu siihen, että jossain määrin kun oli sitten niin kuin viestinnän tasalla tekemisissä näiden matkailutoimijoiden kanssa, niin minä näin, että se ei tavallaan niin kuin oikein johda mihinkään. Että jos se Etelä-Karjalan tai Saimaa-alueen matkailu olisi talo, niin me edelleen kysyn, että mitkä ne on ne perustukset, missä kunnossa se on, kuka vastaa, kuka hoitaa ja mikä se on se aikataulu, että tulee valmista. Sen takia minä tein itse ehkä semmoisen niin kuin pelijaon siinä, että minä halusin pitää itselleni tavallaan sen yksityishenkilönä, niin kuin sinäkin, niin sen Saimaan semmoisena mukavana asiana. Minä en halua ottaa siitä mitään stressiä. Minä haluan olla siellä, tuntea sen, kun tuulee, tuntea, kun myrskyää, miltä se nuotio tuoksuu. Minulle sanoi yksi kaveri kyllä näin, että hei Nikkinen, että sun elämä pitäisi tuotteistaa.
että siitä syntyisi täydellinen Saimaa-tuote. Me olisin aivan samaa mieltä, mutta edelleen me kysyn sitten, että mistä siihen löytyy se raha ja se pääoma, että sellaista niin ruvetaan pyörittelee isossa mittakaavassa. Just näin. Ja niin kuin sanoit, niin kyllä se vaan, me voidaan tehdä aika hienoakin PowerPointteja tässä niin kuin keskenämme ja mietiskellään, mutta jos meillä ei ole niitä asiakkaita, jotka maksaa viulut, niin sitten se on vähän niin kuin keskenään tässä niin kuin puuhastelua. Ja oikeastaan siinä vielä niin kuin ehkä semmoinen tähän jaotteluun, että se työ, mitä täällä on tehty esimerkiksi virkistysaluesäätiön ja useiden niin kuin rahoittajien osalta vaikka retkeilymahdollisuuksien parantamiseksi, niin se on arvokasta työtä. Se on erittäin arvokasta, se on erittäin hyvää työtä, jotta kuntalaiset, asukkaat, paikalliset, kyläyhteisöt. Meillä on Taipalsaaren suutarin Marko, mikä tekee aivan fantastista duunia, tekee hiihtolatuja sinne ja niin kuin mainitsin Timo Kallio Imatralla. Meillä on monia tällaisia yksityishenkilöitä. Itse vähän yritin sitä Timon ajatusta tuoda tuohon Taipalsaarelle ja tamppasi kelkalla sinne jääreiteen. Saan erittäin hyvää, mukavaa palautetta siitä. Niin tavallaan se, että on tärkeää, että tämmöistä työtä tehdään, luodaan niitä mahdollisuuksia mennä sinne luontoon. Siellä kilpaillaan siukin pojan ajasta, ruutuajasta, että vietätkö siellä sen skuuttiparkissa tai nuotiolla muun perheen kanssa, niin aina on parempi vaihtoehto mennä sinne luontoon, oppia siellä asioita ja oppia toimimaan. Ja ne, ketkä meistä tavallaan osaa pelata sen luontoyhteyden kanssa, ne on rikkaimpia. Se on ihan fakta. Ja tavallaan se on hieno, ainutlaatuinen, hyvä kokonaisuus, mutta tavallaan se, että onko se suoraan siirrettävissä sinne matkailutuotteeksi ja näin, niin minusta on vähän hupasaa lukemista, että jos kerrotaan vaikka jossakin maakunnallisen matkailuyhtiön portaalissa, että missä pääsee luistelemaan, niin siellä on mainittu joku Kasukkalan luistelukenttä, joka on niin kuin tyyli kouluinfraa. Niin sillä ei ole mitään tekemistä matkailun kanssa. Joo, just näin. Just näin. Näin se on ja tämä ehkä vaatii vähän herättelyä, että ollaanko me mietitty niin kuin ihan loppuun asti, että miksi, niin kuin sanottu, niin Saimaahan on loistava myös tämmöinen ihan niin kuin vetovoimatekijä niin kuin tavallaan saada tänne ihmisiä, joko uusia asukkaita tai sitten niitä, ketkä on, niin jäämään, koska kyllä se meillekin yksi ihan, vaikka en ole ihan samanlainen eräilijä kuin herra Nikkinen, niin, mutta yksi tekijä, miksi täällä on ihan kiva olla, että on tuo luonto ja just se, nyt on tämä uusi avantoharrastus ja se on aika kätevää käydä siinä pulahtamassa. Siinäkin on hyvät paikat ja on pukkarit ja kyllä. Kiva niin kuin konsepti. Ja se on just nimenomaan tätä tämmöistä niin kuin sen hahmon. Se ei ole bisnestä, se maksaa 8 euroa niin vuosi, että se ei ole kyllä, se ei ole liiketoimintaa, että mekin tässä niin, varmaan alle 10 senttiä per kerta tulee niin kuin hinnaksi, että ei siinä kyllä tili eteen, mutta hyvä palvelu, että maksetaan se on hyvä ja tärkeä kautta. Palvelu. Joo, maksetaan verojen kautta sitten takaisin. Rupeaa aika juoksemaan, mutta niin. Voisin vielä kysyä tuohon matkailuun liittyen. Täällä on aika paljon ollut nyt, kun me ollaan tämmöinen elinvoima-podcast ja monia asioita nostetaan, niin tämä meidän lentokentän kohtalo, joka pyörii aika paljon tälleen nyt niin kuin julkisella rahoituksella ja muuta, niin onko sinulla joku, puhuttiin just, että saavutettavuus ei ole välttämättä kauhean hyvä tällä Saimaa-alueella ja muuta. Miten sinä näet tuon lentokentän, että kannattaako vielä yrittää vai pitäisikö se pistää niin kuin säppiä koko homma ja olla ilman? No minä olen itse pysynyt kaikissa somekeskusteluissa ja kommenteissa jäähallikeskustelun ulkopuolella. Minä olen pysynyt tämän lentokenttäkeskustelun ulkopuolella ja minulla ei oikeastaan ole siihen semmoista kantaa. Minä oikeastaan ehkä heittäisin näin, että jos ajatellaan kaikkia niitä rahoja, joita siihen on käytetty, että jos niillä olisi tehty jotain sen eteen, että olisi tehty, saako tässä kiroilla? Saa. Että olisi tehty jotain aivan helvetin hienoa, ainutlaatuista, poikkeuksellista. Ja vaikka olisi vedetty 1 miljoonaa päin seinää, niin just sanoin yksi päivä, että soitin Hongan Jussille, että vitsi Jussi, että minun mielestä tämä matkailu täällä Karjalassa pitäisi antaa siu ja minun käsiin. Että joko vedettäisiin komeasti, korkealta ja lujaa päin seinää, mutta ei pelättäisi virheitä,
ei pelättäisi yrittää, ei pelättäisi tehdä. Että jäisi ainakin semmoinen muistijälke, että vitsi, että toi Nikkinen ja Honka, niin ne veti silloin niinku aivan niinku hulluja juttuja. Mutta tavallaan semmoinen, että sit voisi syntyä jotain sellaista, millä me oikeasti niinku erotuttaisiin. Me ei tulla erottumaan ikinä sille, että me pannaan tälleen pöytään, me pannaan ne esitteet siihen ja sitten sen pöydän takaa jaetaan niitä esitteitä. Et sen aikaa pitäisi ymmärtää, että se on mennyt. Et kyllä me niinku, ehkä vähän katson sinne Lappeenrannan uuden kaupunginjohtajan Tuomo Sallisen suuntaan, että Tuomolle voisi antaa semmoisen jonkun harjan tai luuran, että se saisi tehdä suursiivouksen tälläkin saralla. Että kyllä meillä esimerkiksi Taipalsaarella on käynyt hyvä tuuri, Kuurmaan Kari on pannut selkeästi tuulemaan. Ja tässä, missä vähän otitkin esille, että semmoista niin kuin tyytyväistä asukasmarkkinointia ja semmoista hyvää tarinaa, niin on ihan mukava seurata esimerkiksi Taipalsaaren osalta, että se on niin kuin onnistunut. Mieluummin vaikka korkealta ja kovaa päin seinää kuin semmoista hyssyttelyä ja läpyttelyä ja semmoista tavallaan niin kuin vuosi toisensa jälkeen samannäköistä hankehömppää. Joo, just näin. Ja nyt kun sä oot perehtynyt tähän elinvoimastrategiaan, niin se voit seuraavaksi mennä Lappeenrannan kaupungin sivuille ja lukea meidän kaupungin strategian vuoteen 37. Niin puuttuu sieltäkin ne nimet, että kuka tekee. Sieltä puuttuu valitettavasti nimet ja siinä ei voi mennä päin seinään, kun ei tehdä mitään, niin silloinhan ei mene seinäänkään. Kyllä me on niin samaa mieltä, että niin kuin all in ja niin kuin kunnolla, ja sitten jos menee perseelle, niin menee sitten kunnolla. Minulla on vähän semmoinen niin kuin ajatus ollut tuossa monesti, että silloin aikoinaan, kun Fly Lappeenranta asiat oli esillä, ja siinä eräs henkilö joutui niin kuin ristiinnaulituksi kaupungin organisaatiosta ja joutui luopumaan omasta työpaikastaan. Käsityksen mukaan oli jopa terveysongelmia ja joutui niin kuin aivan ojasta allikkoon, niin silloin istutettiin tänne kaupunkiorganisaatioon pelko. Ja se pelko estää ihmisiä tekemästä semmoisia asioita, jotka olisi vähän hulluja ja vähän rohkeita. Ja niin kuin tiedät, yrittämiseen liittyy aina riski. Siihen liittyy mahdollisuus voittaa, mutta siihen liittyy myös mahdollisuus hävitä. Ja semmoiset yritykset, jotka tavallaan vetää vähän varman päälle eikä aseta rimaa niin kuin rajusti liian korkealle, niin voidaan kysyä, että tuleeko se koskaan menestymään. Ja jos kaupunkitasolla niin kuin hyssytellään ja pyöritellään vähän semmoisia tutun olosia ja varmoja juttuja, eikä luoda sellaisia konsepteja, jotka voisi olla niin kuin moniulotteisesti kiinnostavia, niin lopputulos me nähdään. Just näin. Loistavaa. Kiitos Mikko, ja nyt voidaan sekin paljastaa, että tuossa kun saatiin kaupunginjohtajan valinta virallistettua ihan muutama päivä sitten, niin Tuomon kanssa soiteltiin, ja hän on nyt lupautunut tulemaan uudestaan tähän meidän Karjalasta kahteen. Kyllä me pitää vähän tonkasta ja laitetaan muistiin ylös, että otetaan se luuta tänne mukaan ja annetaan semmoinen kunnon Karjalasta luuditaan luuta. Tuomolle sanoo terveiset, että se voi soittaa minulle Taipalsaareen, että kyllä me mielellään voi tulla auttamaan tämmöisessä hankkeessa. No niin, minä uskoisin, että jos olisi paljon apua tässä ja kerrotaan Tuomolle terveistä. Kyllä Tuomo tätä kuuntelee niin kuin kaikki muutkin virkamiehet, että niin sen takia näin Prismassa sitten enää morjesta, mutta ei se mitään. Joskus me pitää vähän pöyhästä ja ei me tätä pahalla, kun rakkaudellahan me tätä niin kuin tehdään kuitenkin. Kyllä, rakkaudella Karjalasta. Rakkaudella Karjalasta. Kiitos katsojille ja kuuntelijoille. Viihdyitte mukana ja muistakaa, niin minun ja Patrikin bonukset on siitä kiinni, että miten me saadaan kuuntelijoita, niin käytte painamassa niitä tähtiä ja tykkäysnappuloita, niin ponarit on sitten paremmat ja muistakaa 14.6. Taipalsaaren satamassa, niin ootko muuten Mikko tulossa paikalle? Pitää tulla. Pitää tulla. Joo, jos johtaja käskee, niin pitää tulla. Nyt on pakotettu, niin Karjalasta kajahtaa.fi. En muuten voi tulla, me on isänmaan palveluksessa silloin. Sori. Okei, no tärkeä homma on näinä aikoina sekin, mutta kerromme sitten terveiset Karjalasta kajahtaa.fi. Sieltä löytyy lisätiedot. Kiitoksia ja palataan jälleen ensi viikolla. Moi moi.